Ho, ho, ho! Tervetuloa joulukalenteriin! Se on videojoulukalenteri ja se on suorana. Täältä tulee teille Tampereen videotunturilta ja minä olen videojoulupukki ja nythän ollaan perskalle sentään, perskalle sentään. Se on jo 12 jakso, eli se tarkoittaa, että olemme jo puolivälissä joulukalenteria, eli joulu on 12 yön päässä sitten. Tai siis. Hetkinen 11 yön päässä sitten, mutta nyt on ollaan siis tosiaan puolessa välissä ja nyt hän alkaa sitten Oikein kuumat paikat sitten. Nyt, nyt alkaa ehkä filmit sitten ehkä jopa vaikeentuu tässä. Eli jos tiedät heti kun, kun alan näitä selittämään, niin tota, jos tiedät mistä filmistä minä puhun, niin paina sitten tykkää nappia ja lopuksi sinulla on mahdollisuus voittaa tämä sitten omaan kokoelmaasi, jos sinä haluat niin. Eli kun kirjoitat sitten kommenttia tuohonkin alas tuonne kenttään, niin olet mukana automaattisesti sitä myöten sitten arvonnassa. Mutta nyt siis aloitan selittämällä tai lukemalla katkelman elokuvan takakannesta sitten, että niin... Al, saatte alkaa arvailemaan. Ja tämä on 90-luvulta tämä elokuva. Tarkemmin ottaen tämä on vuodelta... Odotas 98. Jep. Ja tässä on sitten näin. Syvällä tyynen mere, valtameren sydämessä USA:n viranomaiset ovat tehneet kenties merkittävimmän löydön koko ihmiskunnan historiassa. He ovat löytäneet valtavan avaruusaluksen, joka on syöksynyt syvyyksiin 300 vuotta sitten. Mistä avaruusalus on tullut? Voiko aluksessa olla yhä elämää? Nönnönnö, nönnönnö nön, ja nönnönnö nön, esittävät vedenalaisen eliittitutkimusryhmän jäseniä joiden tehtävänä on löytää vastaukset noihin kysymyksiin. Jännitys viltää syvässä tästä science fiction-seikkailussa, jossa sietämätön pelko nousee pintaan kuin kylmä hiki. Syvyyksien tutkimusryhmä joutuu kasvokkaissa alaperäisen kauhun kanssa, joka on yhtä lähellä kuin heidän omat ajatuksensa. No niin. Joo. Kävin tämän aikanaan elokuvateatterissa katsomassa ja muistin, että... Öö, ihan mielenkiintoinen, mutta sen koommin en sitä sitten nähnyt. Ja sain tämän sitten onnekseni tämän kyseisen DVD, jonka katselin, niin sain katsoja lahjoituksena ja ajattelinpa, että katsotaanpa sitten, että oliko tämä mistään kotoisin. No ensinnäkin täytyy sanoa, että tässä on kyllä sangen hyvät näyttelijät, eli tässä on paljon kuuluisia näyttelijöitä, monta, semmoinen vähän niin kuin ensemble cast. Ja täytyy kyllä sanoa myös se, että tämä on hienosti tehty, ihan mukiin menevät nämä erikoistehosteet tässä, että tämä on vähän niinku tällainen e, sanotaan näin niinku e, kohtaa solarikseen. Vähän siinä abyssin meininkiä niinku mennään tässä, että tosiaan niillä on sellainen basis veden alla, mihin ne menee tuhan mitä kilometri veden syvyyteen tällä ja ja sitten siellä on löydetty tämmönen mysteerinen avaruusalus sitten, joka on kuitenkin semmonen yksi niin siellä pystyy hengittämään siellä sisällä, siis ei ole, niin kun, vuotoja tullut. Siellä pystyy, niin kun, kävelemään ihan normaalisti, ja sitten siellä keskellä on sitten löydetty tämmöinen, tai siellä lastina on tämmöinen kummallinen pallo, mikä sitten, niin kun, jotenkin kutsuu sitten tätä tutkimusseurakunnan miehistöä yksi kerrallaan sitten sisäänsä. Ja jotenkin tämä pallo sitten tämä, niin, niin antaa sitten täällä siellä vierailleen, niin antaa sitten jotenkin, niin kun, kyvyn, niin kun, kuvitella, todeksi kaikkia asioita. Eli sitten meillä alkaa pikkuhiljaa tämä tunnelma kiristyin koska totta kai yllätys, yllätys. Siellä on pinnalla sitten myrsky, että he eivät pääse sitten vittuun niin kuin pois sieltä veden alta. Ja heidän on oltava sitten seurat, mitä, kaksi viikkoa siellä niin kuin veden alla tai jotain semmoista. <coughs> ja sitten tota, yksi, yksi toisen sen jälkeen ne sitten käy, käy, käy siellä, niin kuin siellä palluran sisässä sitten ja alkavat sitten kuvitella kaiken näköisiä asioita. Samuel L. Jackson on yksi näistä tyypeistä, mutta tämä on PG-13 elokuvaa ja tämä ei, se ei pääse revittelemään revittele motherfuckia, mutta se on ehkä näistä mysteerisiä, joka sitten lukee jotain, tai Kuvittelee niinku semmosen lapsuuden kirjansa ja sit sieltä niitä örkkejä sitten, mutta se ei niin kuin pysty kuvittelemaan sitä loppuun asti, koska se ei uskaltanut lapsena lukea sitä kirjaa loppuun asti. Myös Sharon Stone näyttelee tässä ja sitten toi Liv Schreiber on suoraan tosta Screamista ja tietysti ei pidä unohtaa... Pelyä Hoffman, Hoffmanissa, eli Dustin Hoffmania, joka on sitten tässä tämä niin kuin se periaatteessa pääjehu, joka on laatinut tämmöisen suunnitelman, että mitä tehdään, kun tavataan alien sivilisaatio. Mutta ei se olekaan alien sivilisaatio, vaan se onkin sitten, kuten kotimainen nimi tässä vähän spoilaa, niin se on vieras tulevaisuudesta. Se on ihan amerikkalainen avaruusalus joku parin sadan vuoden päästä tulevaisuudesta, jotka on sitten löytänyt tämän pallo jostain avaruudesta. Ja sit joku niistä miehistön jäsenistä on kuvitellut, että vittu, että mä, mä haluaisin olla meidän veden pohjassa niin 1900-luvun lopussa. Ilmeisesti tämä on se juttu. Ja tämän on ohjannut Barry Levinson, joka on tehnyt paljon hyviä filmejä ja mielenkiintoisia filmejä, mutta jotenkin tää ei ehkä tämä science fiction ole hänen ominta alansa. Ja jotenkin mua häiritsee tässä ihan vitusti tässä. Tässä on mielenkiintoisia asioita, mielenkiintoisia science fiction idik idiksiä tässä leffossa. Pukki perkele, tykkää science fiction idiksiä, saatana, niin. Mutta vittu, tämän on pakko koko ajan selittää, ihan jo, joka askeleilla on pakko selittää katsojille, että okei, mitä nyt tapahtuu. Tai mitä he luulevat, että tapahtuu, jotta niin kun, tämä pysyy jotenkin, niin kun, tiedätkö, että kukaan ei vaan niin kun, tiedätkö, ihmettele, että hei, hei, mä puhutaan ihan kärryiltä, miksi toi tekee tollain. Vaan siis, tää ei jätä mitään, niin kuin, sellainen, sellainen, niin mitä esimerkiksi Stanley Kubrickin 2001, paras science fiction elokuva, niin Sehän niin jättää tosi paljon katsojan varaan niin se, että, että niin se katsojan oman tulkinnan mukaan, niin kuin, että mitä siellä nyt sitten tapahtuu, niin mennään. Mutta tämä selittää, tämä on niinku valmis pureskeltu kyllä tämä paketti kokonaan. Ja sitten kun se mun vituttaa se, että niin okei, okay, niin mun mielestä tässä ehkä se mielenkiintoista on se, mielenkiintoista on se, että siellä on avaruusalus meren pohjassa, tutkikaa sitä. Mutta sitten tämä niinku vähän niin kuin latistuu tämmöiseksi psykologiseksi thrilleriksi, että ne on, siellä omassa beisissä ja sitten, että okei okay, vittu, sä ajattelet sitä ja sä ajattelet tätä. Vähän niin kuin tulee tämmöinen paranoia thrilleri, mutta ei, ei, se nyt mun mielestä ole se, niin kuin se, ehkä mielenkiintoisen elementti tässä tarinassa. No, ihan ok tekninen toteutus, mutta tosi keskinkertainen niin on käsikirjoitus ja näin. Hyvät näyttelijät, mutta kyllä silti ollaan niin ala, keskitason alapuolella. Minä puhun nyt elokuvasta Spere, vieras tulevaisuudesta. Siinä on tää DVD ja tää oli tosiaan semmonen, minkä <coughs> katoin sitten tällä reilusti parikymmentä vuotta sen jälkeen, kun viimeksi olin nähnyt. Ja muistikuvani osuvat oikein ihan kiva, ihan mielenkiintoinen, mutta lopulta sangen keskinkertainen. Jep, minä annan tälle kaksi ja puoli tähteä. Ei se nyt vituta katsella, mutta niin kun, ei, en mä... Äh. En mä nyt kyllä näkisi mitään syytä, että miksi mä enää kattelisi tätä. Ehkä mä 25 vuoden päästä kattelen tätä joskus se taas totean sen saman. Mutta sitten ainakin mulla on tämmönen joulukalenteri, että mä voin katsoa, ai niin jo, mitä mä silloin olin 2022. Silloin kun olin nuoria komea, niin mitä mä olin silloin tästä mieltä. Ja sinne, sinne sitten vieras, jos siellä vieras tulevaisuudesta nyt katselee tätä sieltä tota noin 25 vuoden päästä, niin ei älä kato. Hei, don't do it. Come on, Vilho. No, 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 come on. Videopukki says, no, don't do it, come on. Mutta hei, videopukki sanotaan, yes, yes. Jos sä haluat tän postitettuna kotio ja haluat itse todistaa, että puhuuko pukki paskaa, sillä, sillä siis pukin mielipiidelle ei mitään väliä, koska sinä määrittelet sen, että onko tämä hyvä vai huono, niin pistä ihmeessä kommenttia tähän kommenttikenttään alas ja tota noin, niin katsotaan, että Näistä kommenteista sitten arvon että kelle tämä lähetetään sitten ilman mitään postikuleja. Niin katsotaan käykö sinulla flaksi sitten. Joo. Jep. Se oli videokalenterista tällä kertaa. Minä kiitän että jaksoit katsella ja nähdään sitten huomenissa sitten tiistai koittaa, niin nähdään uuden kalenterin kerran sitten. Toivottavasti nautitte tästäkin videokalenterista ja minä palaan sitten huomenissa taas. <tos> <tos> Olen oli lysti, oli niin nyt menee video syömään vähän piparia, joulumuoria vähän tahmasia pipareita sitten pistelee poskeiden. Niin, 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 ai, oi oi, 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 parkele.